Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter had it on Yagi, her brain fried. My lady papa Zenny, had her lady popping molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on. Erittäin hyvää huomenta jälleen kerran. Tänään on torstaina. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä oon menossa toimistolle. Mä en kerro teille mitään muuta nyt tässä niinku videon alussa. Kun kiitos, että oot valinnut taas katsoa mun videon ja niinku mennään toimistoon. Mun piti sanoa jotain. Mä unohdin mitä mun piti sanoa. Mä oon kaverit ihan helvetin väsynyt. Mä oon ihan loppu. Mulla on muutamia työjuttuja, mitä pitää tehdä. Mun pitää editoida 2 pystyvideota yhdestä pitkästä videosta, mitä me kuvattiin meidän asiakkaalle. Sitten mennään Arton Kalekin kanssa Jyrton PTV Gymille reenaamaan käsiä ja kädet vissiin. Ja sitten vähän myöhemmin tänään mulla on palaveri Hiltonin porukoitten kanssa Seychelleltä sekä Singaporesta. Ja siis mulla on pakko myöntää, että mä en tiedä mikä se Singaporen hebo tekee siinä mukana, mutta Singaporessa on hotelli nimeltään Conrad, joka on kans Hiltonin alla. Sen Singaporen Conradin hotellin markkinointijohtaja on mukana tässä meidän Teams-palaverissa, ja mä en tiedä miksi, mutta se selviää iltapäivällä, ja se on vähän niinku jännittävää. Mä aion työskennellä hetken tehokkaasti, tosi tehokkaasti, tarkoittaa sitä, että mä en tule keskustelemaan tai kuvaamaan YouTubeen yhtään mitään, koska mä haluan saada ne videot alta pois. Ja me jatketaan heti sen jälkeen. Onko sulla siisti kypärä? Sulla on aika hieno kypärä kyllä. Aika hyvä. Tukkakin on mintis. Siis Abben ei edes pitänyt tulla toimistolle tänään, mutta joku maailman oudoin asia tapahtui. TikTokissa ja Instagramissa, kuten mä mainitsin joko eilen tai toissapäivänä, niin sinne saa laittaa ihan mitä tahansa musiikkia. Sä voit käyttää Bon Jovia, sä voit käyttää Adelea, sä voit käyttää Guns N' Roses, sä voit käyttää ihan mitä vaan. Nyt jostain syystä, kun meillä on semmonen sivusto nimeltään Artlist, mistä me maksetaan joka kuukausi, ja sieltä saadaan ladattua tommosia niin kuin ei-copyrightattu biisejä. Me käytettiin sieltä sivustosta biisin tohon Miken Sundbergin videolle, mitä me kuvattiin ja editoitiin eilen. Ja siihen tuli copyrightit. Mä en niinku ymmärrä, miten se... Mä en niinku ymmärrä, miten se on mahdollista. Kun me maksetaan biiseistä, jotka nimenomaan pitäisi olla ei-copyrightattu, niin sit niitä copyrightataan TikTok. Se on sekavaa, mutta siksi Abbe on nyt täällä. Me katsotaan se video nopeasti. Abbe lähtee sitten tyyliin viikonlopun viettoon, vaikka tänään on torstai. Mutta silloin on jotain menoja. Ja jatketaan hetki. Saatiin video editoitu Abben kanssa ja nyt me mennään kaverit gymmailemaan, jonka jälkeen mennään heti takaisin toimistolle palaveeraamaan Hiltonin kanssa ja mua jännittää vähän se. Mutta aina kun tehdään jotain, mitä jännittää, niin se tarkoittaa yleensä sitä, että se on joku semmonen asia, joka vie sut tavalla tai toisella eteenpäin, tai jotain siistiä on tapahtumassa tai tulossa, tai sit sä oot tehnyt jotain tosi pahaa ja mokannut oikein kunnolla, mut jompikumpi, mennään PTV Gymeille, PTV Gym. Tuli aika sopivasti. Mitä me treenataan? RDL ja käsiä. Mulla ei oo harmaata aavistustakaan mitä Varton just mulle sanoo, mutta me treenataan jotain. Mä tilasin siihen välijäädytin sarjan, mä tilasin downpipeit, mä tilasin putkiston, ilmanoton, sieltä tulee Stage 2 softa. Eikö sit tulee ääntä siitä autosta. Nyt noi on vakiona ihan törkeen hiljaisia. Mun mielestä tommosen niin kun vähän sporttisen auton ei kuuluisi olla niin hiljainen. Siihen tulee muutos. Eli RS5 tulee päivityksiä. Päivityksiä. Stage 2.
Kiitos jälleen hyvästä reenistä. Mä menen nyt toimistolle palaveeraamaan Seychellien kanssa. Me nähdään lauantaina. Mä tuon officelle käymään. Joo, ja tuot samalla matskut ja kaikkea tommoista. Ja editoidaan mun video. Kiitos reenistä ja palataan. Siis paras asia yrittäjyydessä. Joo, mä oon puhunut siitä tosi paljon vapaus, mutta tää liittyy siihen vahvasti. Ja sehän on se, että sulla on aikaa tehdä töitä sun omien unelmiesi eteen. Silleen niinku, että sulla on aikaa tehdä töitä sun hyvinvoinnin eteen. Sulla on aikaa nähdä kavereita, jos siltä tuntuu. Sulla on valta päättää, miten sä tienaat sun rahat, mitä sä teet. Niinku tää on vaan niin älyttömän siistiä. Mä haluan keskustella tästä enemmän kohta, koska mulla alkaa nyt tää tapaaminen Hiltonin kanssa ihan niinku 5 minuutin päästä. Jatketaan kun tää on ohi. Toivottavasti tää menee hyvin. Kuten mä mainitsin, niin mua jännittää silleen vähän. Mutta ei kuitenkaan, koska mä oon paras. That sounds good. I'll get back to you at latest, well, probably tomorrow, at latest next Monday. No worries. Yeah, No worries. sounds good. Thank you very much. Thank you. Thank you. Have a great day. You too. Bye bye. Bye. Siis... Mä otan hetken. Mä mietin tätä asiaa. Ja sit mä palaan teille. Eli siis ne haluais, että mä lähtisin sinne kuukaudeksi tai 2 ja kuvaisin heille tosi paljon matskua, somematskua, nettisivuille matskua, niin kuin markkinointimatskua yleisesti. Mut sit myös, että mä ottaisin ja mä saisin myydä mun palveluita myös hotellin asiakkaille. Eli jos siellä on jotkut häät, mitä siellä järjestetään tosi usein, niin mä saisin myydä mun palveluita heille. Ja me siis sovittiin nyt, että mä mietin, mikä sopisi mulle parhaiten. Ja sit mä laitan heille ehdotuksen, ja sit ne katsoo sen läpi. Sit ne miettii, mikä toimisi parhaiten heille, ja sit me palataan. Jos joku olisi sanonut mulle 5-6 vuotta sitten, että mä tuun palaveeraamaan Hiltonin kanssa Seychelleillä, ja että mä olisin niin kun käynyt siellä jo 2 kertaa, ja että ne haluu mut sinne uudestaan vielä pidemmäksi aikaa, niin en mä ois ikinä uskonut. Ja siis teidän pitää muistaa se, että syy miksi mä aloin yrittäjäksi, miksi mä aloin kuvaamaan videoita ja valokuvia on Jon Olssonin takia. Mä seurasin hänen päivittäisiä videoita ja hän matkusteli koko ajan. Joka ikinen päivä jossain. Ja se näytti vaan niin helvetin siistiltä ja mä inspiroiduin ja motivoiduin siitä ja yritin aloin oppimaan ottaa valokuvia videoita sen takia. Niin se nyt, että mäkin mun taitojen takia pääsen Seychelleille, joka on jos me puhuttais nyt jostain hotellista Tallinnassa, niin en mä ois näin innoissani, ja ei Seychellet, se on tosi tämmönen eksklusiivinen paikka, ja että ne arvostaa mun osaamista niin paljon, niin tää on tosi siistiä. 1000 asiaa, mitä mä haluaisin teille kertoa tästä liittyen yrittäjyydestä, kaikesta, mutta mun on pakko nyt lähteä. Mun pitää mennä kellokaupan kautta ostaa mun kummipojalle kellon, koska silloin oli synttärit kesäkuussa ja meillä on semmonen juttu, hän täytti siis 2, mutta meillä on semmonen juttu, että mä ostan sille vaan kelloa. Mä oon ostanut jotain 4-5 kelloa jo joululahjaksi ja synttäriksi, kun hän syntyi. Mä menen ostaa kellon, menen viettää vähän aikaa niitten kanssa, ehkä pelaamaan padeli illalla. Jatketaan näitten tarinoiden kertomista sitten huomenna. Jos oot kattonut tän asti tuonnet kiitokset, tykkää videosta, tilaa kanava ja me nähdään taas huomenna.